ja joulupäivän aamua sitten täältä rannan tuntumasta. Pikkuisen näyttää olevan meri niin kuin aalto olevassa mallissa ja vähän vesi ylempänä, että pukkaa aika kauaksi tänne. Mutta nyt oli panin merkille eilen illalla, että ja ei täällä näy nyt niin paljon porukkaa. Elikkä ei taimaalaiset ole tänä viikonloppuna lähtenyt, että se on aika hiljaista ja ei ole sitten noita ruokamyyjiäkään. Vaatemyyjiä jokunen tuossa on ja munkit näyttää tulevan tuossa aamukierrokselta, niin kuin ne on sattunut olemahan monena aamuna tässä samahan aikahan. Ne tulee tuolta ja menee tuonne pohjoispäähän temppeleeseen. Mutta ei tässä nyt tähän tämän kummempi ja katsotaan kuinka päivä tästä lähtee, kun nyt menen tänne Seiskaan. Elikkä täältä tähän.